Ai, se on niin ihanaa, kun on kesä. Ja voi lähteä perheen kanssa vaikka kesälomareissulle. Ja pakkaatte autoon tavaraa ja pakkaatte lisää sinne tavaraa. Ja pakkaatte vielä lisää niin, että takapenkillä alkaa olla jo pikkasen ahdasta. Ja etupenkillä on ahdasta ja kukaan ei oikein pysty enää oikein liikuttamaan käsiä eikä jalkoja siinä, kun on niin ahdasta. Ja sitten alkaa paikat puutumaan siinä ja yhtäkkiä ne puutuu ihan kokonaan. Ja sitten kukaan ei pysty enää liikuttamaan mitään muuta kuin suuta ja kaikki alkaa huutaa siinä. Ja sitten kun ne huutaa, niin sinä ajat vahingossa ylinopeutta. Ja poliisit pysäyttää ja sitten kaikki huutaa sille poliisille. Ja se poliisi pistää sut rautoihin ja vie vankilaan. Ja siellä sitten vankilassa ottaa, oho, joku tiputtaa saippua lattialle ja sun pitääkin yhtäkkiä nostaa se. Ja sitten alkaa sattumaan perseeseen ja sitten pääset eristysselliin ja sekoot ihan kokonaan siinä ja huudat vartijoille, että onko nyt hyvä kesämieli? Ei ole ollenkaan! Saatana! Rentouttavaa kesää toivottaa Radio Rock.